Otetaan pois kuule. Hyvää huomenta kaikille. Toi on niinku Israelin kosto alkaa nyt näkymään pikkuhiljaa tossa Gazankin katukuvassa. Mietin just, että tää on niinku, eka mä mietin, että onks tää niinku, siinä oli tämmönen maisemakuva Gazan raunioista, niin onks tää niinku joku, se on niinku ihan postikorttiaineesta Gazasta, että se kuva. Sitten mä mietin heti, että tämähän on tää islamin tää maininta tästä sodan talosta. Siis islamin opissa on tämmönen. Nyt on niin sumussa ikkunat, että ei näe mitään. Joo, niin tää on semmonen kuva tuli mulle mieleen heti sana, niin että tämä on se sodan talo islamissa, niin kuin, että kuuntelin eilen Israelin presidentin puhetta, en muista sen nimeä, niin harvoin näen sitä missään. Häntä taas tää se varmaan viedä tuonne takakonttiin tää. Niin sodan talo, joo. No sitten heti varmaan tulee ajatus joillekin ihmisille, jotka on tilanteita seurannut, niin että tämähän on siis Israelin tekemä pommitus. Joo, kyllä. Mutta siis tää on tää sodan talo, on tää kuva tästä, että mihin se voi johtaa se sodan talo. Ja sillä lailla, että sitten jotkut hirveästi haluaa erotella sitten nämä siviilit ja Hamasin toisistaan, ja että nämä on viattomia, syyttömiä siviileitä ja niin kuin verrattuna näihin Hamasin joukkoihin tai jotain, niin kuin, että joo okei. Ja sitten se presidentti puhui siitä, kun media esti tämän tavallaan niin kuin tämän ilmapiirin niin kuin kysymyksessään, niin kuin media esitti. Sitten se kysyi silleen, että no mitä jos täältä niin tuolta ihmisten keittiöstä lähtee niin se raketti ja tulee mun lapsien päälle, niin että kyllä hänen niin oikeus on puolustautua. Tämmösen esitti siinä sitten, ja nythän on siis tämmöisellä, mikä se on 5x30 mailia alueella on niin kuin jotain 2 miljoonaa ihmistä siellä, ja niin tosi aika ankarasti pommitettu tässä viikon ajan, tai tää 5 päivää, mitä tässä 6 päivää ollut tätä, ja nyt vaikuttaa silleen, että se Israel on mennyt sinne sisään, että siellä ainakin johonkin Murianien leiriin on isketty nämä sotilaat niin kuin maajoukosta, että joo, niin vaikuttaa silleen, että se olisi menty sisään sinne, ja kello on tosiaan nyt 3, nyt kello on yli 4 jo. Vähän aamu koomassa vielä tässä, niin joo, niin se tuli tosiaan mieleen, että toi on sodan talo. Se niin mitä islam mainitsee, se sodan talo. Meillähän ei näitä asioita opeteta ollenkaan missään mediassa tai edes peruskoulussa tai missään, mitä nämä on. Ja ei tiedetä tavallaan mitä Suomi on laskenut sisään, sitä ei tiedetä. Mutta se nyt voin kertoa tässä, että
Raamattu puhuu siitä, että älä pidä muita jumalia minun rinnallani, niin juuri se on tapahtunut. Juuri se on tapahtunut ja se sitten tuo omia ongelmia mukana aina. Nyt tässähän on nämä buddhat ja islamusko on epäjumala. Se on että sitä ei ole kristityt sanonut ääneen ollenkaan, että mä en tiedä minkä takia, mutta sehän on siis kun Raamattu puhuu epäjumalista, niin tää on nämä on kaikki nämä ateismi, buddha, shintolaisuus, mitä näitä on kaikki, konfutselaisuus, islamusko ja tällaiset sitten tässä islamissa on vielä se piirre Raamatun näkökulmasta, että se ei ole ainoastaan epäjumala, vaan siinä on myös tämä opetuksessa tämä antikristushenki, joka kieltää tämän Jeesuksen jumaluuden. Että se nimenomaan tähtää siihen antikristuksen henkivaltaa, kun se kieltää sen, että Jeesus on Jumalan poika. Niin että siitä Raamattu kertoo, että siitä te erotatte se antikristuksen henkivalla, että siinä se on. Jeesus sanoi se jotenkin, että että tästä hänen tunnustamisestaan ja tästä, että jolla ei ole isää, jolla ei ole poikaa, sillä ei ole isääkään. Jotenkin tälleen se, kun pitää etsiä se Raamatun kohta vielä tuolta erikseen etsiä, että tämä nyt oli tämmöinen muistikuva vasta siitä, että siellä on semmonenkin kohta, että ja sitten Jeesus opettaa juutalaisillekin, että niin kuin Mooses kirjoitti hänestä, että kun te ette usko häneen, niin että Mooses kirjoitti hänestä, että joo, että monesti kristityt sitten haluaa tukea ja kannattaa näitä israelilaisia tai näitä juutalaisia, ja siinä on se taustalla on se Raamatun sisällys, semmoinen että Israelin siunaamisesta ja että se on Jumalan valittu kansa. Jumalan valittu kansa siellä vanhassa testamentissa ja Jumala vapautti Egyptin orjuudesta ja vei sitten luvattuun maahan, että sehän on ihan niin maailmanhistoria kuin voi olla asia, että silloin kun Suomessa oli vielä peruskoulussa oli tämä raamatuopetus ja Raamatulla opeteltiin lukemaan ja Raamattua luettiin koulussa aikoinaan, siis ennen mun syntymää joskus, niin oli vielä silleen, että se Raamattua lukemalla opeteltiin lukemaankin ja silleen niin kuin Aatami ja silleen. Niin oli nämä Raamatun asiat oli ihmisille hyvin selkeitä tai silleen, että kun luettiin pientä tai suurta katekismusta ja tolleen, niin ne oli yllättävän selvillä ihmisille ja 97% jossain vaiheessakin kuului kirkkoon silloin sota-aikana tai jotain, oli todella suuri se virallinen kristinuskon aktiivisuus tai kannatus Suomessa ja silleen, että nythän sitä ei kannata mitenkään nyt kun on tullut sitten niin sanottu Suomeen tämmöinen tietynlainen reformaatio suhteessa tähän luterilaiseen kirkkoon, niin ei se luterilaisen kirkon jäsenmäärä kerro siitä niin paljon siitä kristillisyydestä kuin on muutakin kristillisyyttä Suomessa ja silleen. Toki sitten voidaan katsoa, että mitä muita uskontoja tulee tälleen, niin sitten voidaan sitä prosentuaalisuutta miettiä, että Ruotsissa taitaa olla yli 300 moskeijaa Ruotsissa.
niin se on niinku yhtä paljon kuin siellä on yhtä paljon moskeijoita kuin täällä on näitä herätyskristillisyyttä, niinku helluntalaisuutta ja muuta, niinku näitä, mitä Suomessa on niinku näitä seurakuntia ja muita, niin siellä on yhtä paljon moskeijoita. Mä en tiedä paljonko Suomessa on moskeijoita, mutta ihan liian paljon. Että jos Google Mapsiin kirjoittaa moskeja, niin siitähän näkee, että kuinka monta moskeijaa täällä on siinä hakukoneella. Niin karttahaulassa saat semmoisen tykityksen siihen kartalle, että missä kaikkialla on niitä moskeijoita. Ja silloin mä joskus tein sen haun, kun ne puhuu jostain suurmoskeijasta, niin katsoin vaan, että näin paljon näitä moskeijoita nyt täällä Etelä-Suomessa tai Helsingissä, niin mihin tänne nyt tarvitaan enää uutta. Siinä sitten varmaan perustellaan sitten, niin kun, no, sitä voidaan perustaa ihan millä tahansa, mutta kyse on tästä islamin valloituksesta, joka se on pyrkinyt tekemään niin kuin Suomeen ja Ruotsiin ja tänne, niin sehän on siis, niin kuin, että tuossa Palestiinasta aina kun puhutaan, niin puhutaan miehittäjästä. Niin kuin, että ne puhuu, että Israel miehittää Palestiinaa, okei. Okay. Joo, ja sitten tätä yritetään niin kuin mehustaa tätä asiaa vielä sillä niin kuin tällä kasarijuutalaisen jutulla, tai silleen niin kuin, että he eivät ole biologisia juutalaisia. Tää on niin ärsyttävä tää keskusteluaihe kyllä, että tuntuu, että tulee näppylöitä tästä niin kuin, ei oo mun juttu, mutta okei, niillä on kuitenkin se oma kulttuuri ja sitten se kieli, mitä sitten taas nämä filistialaiset eli palestiinalaiset ei edusta. Ja uskonto myös, että miten tää on niin vaikea niin nähdä kuitenkin tää perusasetelmat silleen, niin kuin, että kuitenkin no, täällä on nämä juutalainen niin tämä usko ja kieli ja näin, niin miksi he eivät ole nyt sitten juutalaisia? Okei, voidaan sanoa, että osa on sitten jotain kasareja, okei, että ne on jostain Ukraina-alueelta peräisin, en tiedä. Siis se on mun mielestä aika vaikea sanoa, niin kuin, että kuka nyt noista ihmisistä tuolla hiekkadyynillä on sitten se porukka, joka on ollut 2000 vuotta sitten tässä. ja kuitenkin sitten me katsotaan Raamatun kirjoituksia, niin ne molemmat on ollut 2000 vuotta sitten siinä, niin kuin filistealaiset ja juutalaiset. Ne on käynyt sitä ihan samaa sotaa, niin kuin, ne on käynyt sitä ihan samaa sotaa niin kuin silloin 2000 vuotta sitten jo. Ja siellä niin kuin Jeesus on siinä kaivolla naisen kanssa, samarialaisen naisen kanssa. En tiedä mitä heimoa se nyt tänään edustaa sitten, onko se jotain paimentolaisporukkaa vai mitä se on, mutta että se on se samarialaisen naisen kanssa kaivolla siinä Raamatun kohdassa. Ja siinä se sanoo, niin kuin, oliko se siinä vai siinä, kun se juttelee sen samarialaisen naisen kanssa, jota aiotaan kivittää, niin että me ei ole lupa jutella niin kuin juutalaisen kanssa. Tai siinä tulee se esiin tavallaan se, niin kun sitä ei kohtaan käsitelty, että ei niillä ole lupa jutella niin kuin niiltä eri heimoilla toistensa kanssa. Niin mistä se juontaa sitten? Nyt pitää mennä, mutta siis toista tuli vaan mieleen, että onko tää se sodan talo? Kun tää sodan talo on tällainen käsite ja nyt niin kuin, tietysti siinä tulee luonnollinen heti ajatus, että tämä on Israelin tekemä tämä juttu, mutta kuitenkin nehän hyökkäsi sinne, tappoi siviileitä, niin kuin siellä, nehän hyökkäsi sinne, niin tämä on vaan se vastaus siitä sodan talosta. Niin kuitenkin, kun islamissa on tämä oppi, että Jumala antaa asioiden tapahtua, tai asiat tapahtuu niin kuin Allah tahtoo, niin kuitenkin tässä on tämä maisema niin kuin Gazasta, niin kuin minkälaiseksi se on moukaroitu Israelin toimesta, niin se on niinku vastaus siihen Israelilta, mitä he teki Israelille. Mitä nämä islamistit tai nämä muslimit teki. No mitä, en tiedä muslimit, onko se väärin sana, mutta niinku, joo, ei oo. Mutta siis että miten